No niin, sitten seuraavat. Eli numero 9 kilpailee myös sarjassa plus 40. Hän tulee Turusta, mutta alun perin Espanjasta on kantaja Angel Muniz Marino. Hola hola! Ja eukkona Essi Jakobsson Turusta. Ja heidät haastaa numero 10 Andrius Krisunas Vilnasta Liettuasta. Ja Justina Krisune on sitten hänen tuo eukko ja eilen upeasti hopeaa sprinttimatkan ottelussa. Eli nyt on vauhtia sitten tiedossa taas. Huhhuh. Paukolla valmiit. Ja näin Liettua pari. Odotetusti sporttaa raivokkaasti kohti vesihautaa ja kyllä siinä jalat ja kädet käy. Nyt mennään kyllä tämän päivän kärkivauhtia tässä vaiheessa aivan selvästi. Mutta perästä tullaan, sanoi entinen mies, kun linja-auto jätti. Näin on ja hyvin nousee sieltä, erittäin hyvin nousee näin. Espanjalla lähtöisin oleva mies ja Aurinko Rannikolla harrasta, mutta tämä niin paljon, että homma hoituu erittäin hyvin. Siellä mennään. Turussa nykyään majaa pitävä maisteri menee tuonne takaisin, mutta ei oo kuule meidän meidän miehet täällä mennään oikeastaan aika hyvä sarja. Mä mietin, että kumpiko numero, mutta se oli 9, se oli ehkä kuutanut, vaan siellä mennään. Se on ihan oikeesti. Andrius on tuossa kädessä kuivaesteen ensimmäisen ylittänyt, lähestyy toista, mutta sieltä tullaan takaa aivan valtava kautta. Nyt tullaan kovaa, jo minuuttiin, mikä on mennyt vielä. Nyt tulee kärkiaika. Angel ottaa homman lopusta, katsotaan, että se kyllä täydetään. Hyvin meni joo, molemmat tökkyset meni linjaa. Hei, hei, hei! Ja valtavaa kannustetta aina siellä, varsinkin viimeisellä metrillä, mitä saa siinä menee. Ja nyt saadaan kova pohja-aika. 16.9 kärkeen! Oh yes, no niin, hyvä. Se oli se Ilmoksen, Andriuksen aika. Se oli jo eilissä kannalta niin kovaa. Kova mies tulee kulkemaan tuolla, että kaikki hyvin saatiin huippuaika. Ja niin, se vaan se mies siellä. Meidän Espanja lähtöisin Espanjan mies myös tuonne maaliin, että erittäin tyylisesti suoritettu. Aurinko Rannikolla harjoitellut. Kyllä, maailmasparit ansaitsevat kyllä aplodinsa. Hienoa. Ja kärkeä todellakin tällä hetkellä siis Andrius Krisunas Vilnasta, sitten eukkoinen 1.13. 1.16.39. Mutta kenestä tullaan tämä entinen mistu Yeah.